Heitäkö mulle pyssy? M4. Oliks meillä edes ketään ulkomaalaisia tässä näin? Mulla on kone. Kuulette sitä mua? Kuulette sitä mua? Kuoli. Kuulette sitä mua? Kuoli. Poika teki Leevillä niin hyvät. Meitsi, mulla on kone. GG. Vitsi. Bootissa paska. Mikä ei oo siistimpää, että mä pelin Leevillä tasa. Musta. Barbaari. Ei mitään neikeritä ollut. Joo, siis väri on musta tarkoittaa. Musta barbaari opetti tän takun meille. Musta barbari otti multa poski. Sori. Mitä? Ja tuntui muuten hyvän. Ai että.